eikö tuohon myöskin samalla? Tässä joo. Käsityö on rikki kohta. Teksti. Käsityö. Sitten on nämä tämmöiset vähän roisimmat. Kyllä varmasti. Eiköhän se osuus koko ajan kasvaa. Kyllä. Se on kuitenkin ihan semmoinen normaali opetuksen kuuluva väline. Onko tämä terveydenhoitajan oma tila? On. Se on tuossa portaan alue, niin siellä on semmoinen pieni myöskin luokkatilana käytettävä tila, niin siellä on tehtävä vastatukin. Sitten tähän keskelle tulee tämmöinen ensimmäinen kumpari, johon tulee tällainen, voisiko sanoa tämmöinen amfi paikka, eli tuota, siihen tulee istuimet ja siellä voidaan vähän lämpimällä kenellä, mitä nyt on, niin tuota, vaikka järjestää teille opetusta. Eli semmoinen niin yläkoulun pihalla on, siis on, missä on penkit kyllä. Kyllä. Sitten tuota, tuonne päin mennä, niin siellä on vähän isompi mäki, johon tulee liukumäet. Ja sitten tähän pihalle tulee näitä erilaisia leikkivälineitä, nyt ennen kaikkea, mutta ehkä niin isommat.